Minä olen tyypillinen pöytälaatikko runoilija ja näitä on mulla satoja kappaleita. Ja ollessani Espanjassa tässä toistakymmentä vuotta sitten, niin siellä eräs taiteilija sanoi, että hän lähettää sulle kansiaiheet ja sinun on pantava näiden kansien väliin nyt jotakin. Ja ilman tätä miestä ei olisi tätä kirjaa, mutta hän tosiaan luki tällaiset säännöt. No minäpä luen tästä sitten jonkun. Ja tämän ensimmäisen nimi on Muistot. Hyvää teko, niin helposti unhoijaa. Vain hetken se lämmittää mieltä. Se on kuin kaunis keväinen sää, vihastavi kesän kieltä. Yksi talvinen tuulahus pilvineen taas kesäisen tunnun poistaa. Paha ajatus, kylmine sanoineen, hyvät tekosi mielestä suistaa. Paha sana tai teko taas mieleen jää, se sydämen sopukat täyttää. Pahan talle lokero ihmisen pää, siellä suuretkin pienet, suurelta pienetkin näyttää. Kun syksyn tuulet ne tuivertaa, sinun sydämes irti tarhaan. Pahat muistut sydämes kovettaa ja vievät mielesi tunteesi parhaan. Siis ruoki hyviä muistoja aina. Saat rikkaissa hetkissä elää. Älä pahoja asioita mieleesi paina. Ne muutenkin kuolleista herää. Silloin sisimpäsi on kuin talvinen maa, vain lämmössä kukkaset loistaa. Ei hyviä muistoja lahjaksi saa, vaan ne sydämen tuntoja toistaa. Jos sulla usein on kärtyisä mieli, eivät asiat luista koskaan. Jos lisäksi on vielä terävä kieli, olet tarttunut todella moskaan. Ei hyviä päiviä nähdä saa, jos totuuden tahtoo peittää. On elämä paljon parempaa, kun moskat syrjähän heittää. Älä muistele pahoja tekoja menneitä, sillä ne vain tuskia tuottaa. Hae elämääsi uusia emmeitä, niin paremmat päivät vuottaa. Siis unohda pahat asiat, älä niitä säilössä kanna, ja polta säilytysrasiat, et voi niihin mitään panna. Jos jaksatte kuunnella, niin minä luen vielä toisen. Tässä ei mene sen kauempaa kuin tuossa ensimmäisessä. Ja tämä on avioliiton arkea ja juhlaa. Tässä on kysymys nyt siitä, että tätä kuvaillaan, tätä avioliittoa, maailman hienoimpana taiteiluna. Ja se kuuluu näin. Se on maailman hienointa taiteilua. Kaksi samaa taulua kuin maalaa. Yleensä aletaan näytillä puhdas taulu. Vieraili kättelyjuhlassa ja yhteinen onnen laulu. On tehty yhteinen sopimus. Sitten alkaa värien paljastus ja arki on astunut kuvaan. Siinä se onkin jo koetus, niiden värien yhteen sovitus. Molemmilla omat mieltymykset. Ei helpolta tunnu paljastukset. Usein menee uusiksi koko taideteos, kun väärin meni tää maalien seos. On taas alettava uudestaan ja päättää, kyllä kai jatketaan. Tästä on tultava joku tulos,
kumpikaan ei lähde talosta ulos. Nyt mallit alkaa toimimaan ihan eri tasoilta kokonaan. Vielä on hiukan kankeaa, kun väri kankaalle lankeaa. Sinä väristä teit ihan liian tumman. Ja sinä väänsit tuohon mutkan kumman. Ei tästä tullut taideteos, ei edes kunnon raakavedos. Kyllä meidän pitäisi ymmärtää myös toistemme värejä käsittää. Ei kai tästä mitään tule. Koko teos vain sotkuksi nuhraantuu. Olis paras kai lopettaa koko yritys, jos yhteinen meillä ei ole pyrkimys. Tässä taiteiden yössä on joku taika. Tämä harjoitusta on koko aika. Mutta jos haluat vastukset voittaa, vieläkin tahdot sä uudestaan voittaa. Kyllä se vielä onnistuu ja värisotkutkin kaunistuu. Nyt tulee jo väreihin oikea sävy ja yhteistoiminta pelaa. On maareillakin oikea näky. Ei toisten virheitä selaa. Niin, kahden liitto on taiteilun tie. Yhteistyö oman aikansa vie. Jos tätä ei tajua erehtyy, viisas toisenkin oikkuihin perehtyy. Jos rakkaus alkuun on äkki lämmin, siitä pitkä kylmyys voi koittaa. Saa siinä itkeä ja valittaa ja toisen lempeys voittaa. Tosi rakkaus onkin antavaa. Eikä taiteilukaveria moittivaa, sillä antaessaan takaisin saa ja teostakin kelpaa jo katsahtaa. Kiitos.